tehdään tämmönen video, mikä tarkoitus on ainakin, että ei ole itsekäs ja niin kuin, että tubettaja olisi pääosassa. Ja oikeastaan aina on tehnyt niin kuin sydän sanoo ja tällä hetkellä voisi sanoa, että Pyhä Henki sanoo. Että sehän olisi tosi tyhmää maailmassa, kun monet elää, että niin kuin ihmisten, että mitä ihmiset ajattelee tästä, niin se on ainakin itsellä tällä hetkellä ihan saman tekevää, koska kristittyjen tulisi kuunnella Pyhää Henkeä eikä mitään ihmisten, mitä ihmiset haluaa. Ja ihmiset varmaan tunnistaa, kuka minä olen äänestä, mutta veikkaanpa, että pääkanavan ja tämän kanavan välillä on niin iso henkinen kuilu, että ei välttämättä ihmiset löydä. Tietysti olisi kiva, jos ihmiset löytää. Joo, se oli jännä juttu, kun internetissä oli että isä oli tehnyt oliko se nyt ihan jonkin oikeuteen asti, mutta oli tehnyt valituksen, että poika joutui kuuntelemaan suvivirren koulussa, niin minä sanoisin tästä jutusta, että olisi kiva niin kuin tämä, että loppuisi tämä kristiuskon niin kuin halveksiminen, että se on jännä, että muut, niin kuin, muut uskonnot uskaltaa sanoa oman mielipiteensä ja kannattaa sitä juttua 100%, mutta suomalaiset on just semmosia, että ei uskalleta se on tällä hetkellä kai ihan täysin niin kuin ihmiset pelkää puhua. Ja sitten mun mielestä oli jännä, kun joskus oli tämä henkisyys, joku selittää just joogasta ja henkisyydestä, niin se on mun mielestä ihan puppua se juttu, että kristinuskossahan monet ei tiedä sitä, tai tiedä kristinuskonnosta, että ihmiset on niin kuin että Pyhä Henki vaikuttaa niissä, että kaikki ketkä pitää Raamattua satukirjana, niin, se on aika jännä juttu, että on, niin kuin se on jännä juttu mun mielestä, että ensinnäkin kun lähdetään siihen polulle, että jotkut ei usko niin kuin henkimaailmaa ollenkaan, mutta omasta mielestä niin kuin esimerkiksi kiroilevat ihmiset, niin se ei niistä varmaan itsestä tunnu pahalta, kun ei usko mihinkään henkimaailmaan. Mutta jos joku koko ajan hokee jotain P-llä alkavaa juttua ja nuoriso V-llä alkavaa, niin, niin onhan se
ei se kuulosta kauhean hyvältä. Ja sitten tämäkin on myös hauska juttu, että ketkä uskoo Raamattuun, niin siellä on ihan selkeästi se helvetti ja taivas juttu, että sen voi ajatella, että jos on pelottelua, mutta Raamatun mukaan se tulee menemään niin, että teoistaan saa palkan. Ja on myös sanottu, että kristitty, kuka tietää kristinuskonnosta, niin sille on annettu suurempi vastuu, että tavallaan se, että tietää tai Jumala on näyttänyt, että Jumala on näyttänyt niin kuin itsensä kristitylle, niin sitten sillä on niin kuin suurempi velvollisuus tai niin kuin lähetyskäsky kertoa siitä. Ja itsellä on ollut aina silleensä, että jos löytää jonkun, mikä uskoo, että se auttaa ihmisiä todella, niin aina ei ole mitään syytä, miksi mä en itse puhuisi. Se on oikeastaan parasta, mitä voi elämässä olla. Sen pituinen se.